Kadu aloittaa. Näin. Paappanen Jukka Kytölälle. Ja Jukka kokoonpanoon, niin kuin Jukka Kytölläkin, molemmilla poissaoloja oli tuossa. Vaara sektorilta. Vieska Futsalin ensimmäinen kulma potku. Loistavan potkun saa niin, sinne Bello. Toisaalta aika paljon molemmat siinä tilanteessa repivät. Jukka Kytölältä loistava syöttö Mikko Kytölälle, joka löytää Emeli Hännisen. Ja Hänninen täräyttää tolppaan. Pelaa siis entisellä kotiareenallaan nyt. Toki Mikko Kytölä toinen kokenut Italian kävijä. Salmela. Ja Nippe Laitinen lanaa siinä puhtaasti. Siinä vähän siin kokenutta porukkaa kentällä. Niillä vielä Laitinen Kady. Ja Elmer Kääntä, joka laukoo. Tolppaan tolpan juureen vai ohi, mutta Laitinen katsoi parhaaksi torjua tuon. Ja nyt löytyy Kadyn puolustusnelikon keskeltä tilaa. Ja Vieska Futsal siirtyy 1-0-1 johtoon. Kenet saadaan maalintekijäksi? Nähdäkseni se oli Miro Salmela. Tilainen minibussillinen vähintään Vieska Futsalin kannattajia Pöyliö. Ja Nippe Laitinen ottaa kopin. 1-0 lukemat tauluun ja tuo Vieska Futsalin voittomaali syntyi ajassa 37-17. Gutierrez ja Alasuutari. Ja Alasuutari neppaa nätisti vasurillaan pallon takakulmaan. Kuin varkain Vieska Futsal karkaa. 2-1 ylivoimahyökkäykseen. Gutierrez tarjoilee ja Jaakko Alasuutari on palannut Suomeen. Tarkka syöttö, diagonaalisyöttö sinne Alasuutarille. Gutierrez jälleen 2-1 hyökkäys. Keskellä vapaana oikeaoppisesti Niko Pulkkinen. Paappanen. Paappanen pääsee hyvältä vetosektorilta. Niko Pulkkiselta Aaro Paappaselle. Jukka Kytölä liukuu pallon ihmismassan keskeltä. Paappanen löytää jalkojen välistä Kytölän. Ja Jukka Kytölän laukaus on jo menossa maalia kohti musaottelussa. Tomic. Ja nyt pääsee Miro Salme. Hänninen pelaa Lohelle laitaan. Bello ristää Lohelta ja laukoo pallon. Kytölä. Nyt on aivan vapaana vasemmalla Paappanen. Mikko Kytölä. Kytölä muuttaa potkua. Pitääkö Vieska Futsalin nolla? Ja Jukka Kytölä saa pallon luukulle aivan vapaaseen paikkaan. Hyökkäyspään seppänä, mutta onpa mies osoittanut puolustustaitojaan tänään. Hyvin pelaa siinä Kytölän veljekset. Ja nyt pääsee Emeli Hänninen aivan vapaalle paikalle. Ja nyt on Vieska Futsalilla 2-1. Miro Salmela aivan vapaana. Ja B-torjunta Nelson Pellion tuollaisesta puolisaksarista. Ja näin on pallo maalissa. Ja Joni Pakola, vanha kunnon Joni Pakola laukoo Vieska Futsalin sitten 0-3 johtoon. Pöyliö miettii mitä tekee. Jukka Kytölä torjuu tuon. Jukka Kytölä hyvä reissu. Apikas. Pallon mentävän kolon tuolta, ei lähde laukomaan. Jukka Kytölä takatolpalta torjuu tuon. Saako pelattua Salmelalle? Ei, vaan Laitinen nappaa tuon. Laitinen lähtee nousuun. Pelaa Paappaselle. Ja pallo ajautuu Tomicin käsiin. Ja Tomic hakee suoraa ratkaisua Jaakko Alasuutarille. Mikko Kytölä jättää pallon Masi Lohelle. Lohi tinttaa. Tinttaa suoraan päin Vieska Futsalin puolustusta. Ja siinä on jo päästä Enri Gutierrez vastahyökkäykseen. Ohi oikealla. Masi Lohelta huono syöttö. Alasuutari katkoo. Mikko Bejo. Gutierrez ja Seikkula. Ja heti 9 sekunnin Gutierrez, Bello ja Laitinen ottaa jalkatorjunnan. Nyt hieman isompaa rinkkiä. Pallon takana vavarissa Elmer Kääntä. Laukoo pari pallon mittaa yli. Pöyliö menee sivuun, Kääntä laukoo ja Kääntä laukoo maalin. Näyttää siinä merkin Slobodan Tomicille.
ilmeisesti juuri sovittu kuvio matalana jalkojen välistä. 0-4. Sen katkoo Paappanen erinomaisesti. 3-2 hyökkäys. Jukka Kytölä ja Paappanen. Aivan erinomaisesti pelattu hyökkäys, mutta ei aivan saa Paappanen. Pudottaa palloa siinä. Saa pidettyä Vieska futsalilla. Ja Miro Salmela on ensimmäisenä pallon. Nyt on vapaana vasemmalla Beljo. Ja vielä saa Salmela. Hyvin löytää Mikko Kytölä ahdistettuna Jukka Kytölän. Ja Jukka Kytölä pääsee laukaisupaikkaan. Hänninen. Paappanen vastaan kääntää. Ja aika hyvin pelaa siinä Paappanen laitaan. Hän pelaaja, joka täyteen kuntoon päästessään tuo Kampuksen Dynamolle suurta iloa. Pallo käy Dynamon ylärimassa. Kääntää prässää Jukka Kytölä. Hänninen, mutta vähän ristiin menee siinä. Ja nyt Ville Koskelalta huono suoritus. Ja Vieska pääsee namuttelemaan 2-0 vastaan. Henri Gutierrez tuon viimeistelee. Olipa siinä nyt, siinä sattui hassi Ville Koskelalla ihan suoraan sanottuna. Hän yritti pudottaa pallon Nippe Laitiselle. Lohelle pystyy Lohelta huono syöttö, jonka katkoo Nelson Beljo. Gutierrez. No se on kyllä nätti maali. Tuollainen sovellettu saad. Gutierreziltä pystyy alasuutarille, joka jakelee saman tien takaisin. Ja nyt pääsee Olli Pöyli ja Jukka Kytölää vastaan. Ja nyt pelaa hyvin Niko Pulkkinen Jukka Kytölälle. Ja sieltä tulee vielä Slobodan Tomicin haamutorjunta. Olipa nätisti pelattu Dynamolta tuo. Niin, Pelaitinen ottaa tuosta torjunnan. Paappanen on tullut takaisin kentälle, ei siis mitään loukkaantumista Jukka Kytöllä, mutta Slobodan. Jäljellä 2 minuuttia. Ja ihan 6 maalista tässä ei varmaan enää kukaan haaveile, mutta niin monta kuin mahdollista toki. Koskela keskeltä ja hieman ohi. Alasuutari pääsee yrittämään tyhjiin. Laitinen torjuu tuon. Kyllä kadyltä työmoraalia löytyy.